Moro! Terve. Saanko henkkarit nähdä? Ei mulla ole mukaan. Ei oo mukaan. Käykö kirjastokortti? Ei kuule, kirjastokortti käy. Se on silleen, että nyt loppuu pelihommat. Pannaan konetta kiinni. Ei vitsi mikä myyjä on. No. Ei antanut mun pelata pelikanneella ja vei mekä rahaa. Tää kyllä haluaisin suklaata. No, mä voin hakia sulle. On mukaan. En mä halua lähteä. No ei, käy hakemassa, ei oo niin paha. En mä vitti. No muuta on jokaiselle yksi suklaapatikka, ei se oo paha. Ei me jää edes kiinni siitä. Tuu nyt. Mennään. Viihän se. Se ei. Tuossa sun. Ei Miten? No niin, tyhjennäpä taskusi tuohon pöydälle nyt ensin vaan. Jopa reppu tuossa lästä. No niin, sitten istu alas. Kävit karkkivarkkassa. Mitä kaikkea sä veit? No. Ehkä 3 Twix-patukkaa. Oli niitä enemmän, sulla oli kavereitakin siinä. Yksin mä. Ei, olihan sulla kavereita siinä, kun mä näin tuosta kamerasta. No. Saattoi sinä ehkä joku. Joo. Ketä ne oli ne sun kaverit? Klaus ja Matilda ja Iina ja Venla. Joo. Mikä sinun nimi on? Kokonen. Ja Sukunimi? Kapa. No niin, kyllä tämä on sitten poliisiasia. No niin, haloja. Heikkisen Ilkka Metsokankaan K-Marketista, terve. Tässä on tämmönen näpistyskeissi, niin tarvittais partio paikan päälle. Metsokankaan K-Market. Joo, heti saapi tulla. Joo, kiitos. Juu, hei. No niin, sitten odotellaan vähän aikaa. No niin, terve. Minä olen kauppias Ilkka tästä Metsokankaan K-Marketista. Ja mä haluaisin teille nyt kertoa pienen tietoiskun tästä näpistämisestä. Elikkä ensinnäkin lähdetään siitä, että näpistäminen on aina rikos. Eli joka kerta kun näpistät jotakin, niin teet rikoksen ja siitä tulee aina poliisiasia. Ja mä haluaisin korostaa sitä, että esimerkiksi meillä niitä tapahtuu silloin tällöin valitettavasti. Ja kun meiltä joku näpistää jotakin, niin se ei näpistä miltään suurelta, isolta organisaatiolta, vaan se näpistää ihan henkilökohtaisesti minulta. Eli kaikki nämä tavarat täällä, niin ne on ihan minun omaa omaisuutta. Ja mä en ainakaan halua, että niitä multa varastetaan. Ja tosissaankin niin joka kerta näistä tehdään poliisille ilmoitus ja sitten poliisi toimii aina tapauksen mukaan, että kuinka sitten vakava näpistys on kyseessä. Eli voisin sanoa tähän, että näpistäminen ei kannata. Kiitos.